Hyvä, etten sä. Ai. No. Kyllä. Illekkä se maa. Apu. Ei. Tuleeko niitä uutta? Se on sellaista näin joulun alusaikaa. Ja sulla nuloi. Hienot salleissa on monta kertaa meinannut oikein ärjäpäitä päästellä, kun on palellut. Sekavia vaareja, inhottavia mummoja, minä en kuulu tänne! Tulla hoi, sielläkö palaa? No ei täällä mikään pala. Mä olen Auschwitzissa käynyt ja nähnyt sen kurjuuden. Mitä siellä on poltettu ja tapettu? Ei siellä ole mitään poltettu. Yes! Kertoisiko kukaan missä on Huumeita. Se ensimmäisen lyönnin Tanja antoi vielä anteeksi, mutta Julian lyönti oli sitten jo liikaa. Pitää kirpsata. Huumeita. Avaruusalus vai? Pippelillä. Ai kun lämmittää mukavasti. Ners! Kyllä on monta kertaa meinannut oikein mitäs se joulu olisi ilman Hautajaiskahvia. apua! Peruna. Palaa! Talon silmä ja keke. Kertoisiko kukaan missä on Rasia. äkkiä vettä tuokaa saatana! Palaa! Mutta mikä hätänä? Doing your mom, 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 doing your mom. No, this is Patrick. No voi. Lempi. Hei. Muuri. Suoni. Murhaaja. Ja tontun sydän se on täynnä. Verta. Mutta silmät ne on kyllä. Tämä joulukuu ensimmäinen. Se ensimmäisen lyönnin Tanja antoi vielä anteeksi, mutta Julian lyönti oli sitten jo liikaa. Tämä joulukuu ensimmäinen. Seksi. Joo. Mitä? Mikäs vitun kenttä tämä on? On mä valinnut tämmöstä. Tämän piti olla joku suurkaupunki. Vittu. Tämmösten mulkkujen takia, kun minä tässä heräsin sitten näin aikaisin. Minä... On välillämme Minä sanon, että minä haluan niin lätkäs semmosen ison kauhallisen sitä... Valkosipulia. Ei paljon maistunut. Vitulta. Ai, siinä Ollille lumiaisi oikein Tukkukuorma. Sekä Mitä? Tämmöstä paskaa...
Damn, son, where'd you find this? Housut pitäisi olla. Housut ja kengät pois. Housut ja kengät pois.